Oikein hyvää päivää katsojat ja tervetuloa katsomaan Toimistopoikien yli vai alle haastevideota. Let's go! Pelaajan tehtävänä on arvioida, onko oikea vastaus yli vai alle. Eli 50-50 chanceilla mennään. Jokaisesta väärästä vastauksesta miinustetaan puolet kysymyksen arvosta. No, lähdetäänkö sitten komeimmasta liikkeelle, eli minä? Millä logiikalla? No siis katsojat on äänestänyt. Mä en ole nähnyt tätä äänestystä. Tämä oli jossain muualla tämä äänestys. No, Ropone. Aloita sä. Mä saan aloittaa. Anna mennä. No varmaan otetaan sit Toimistopojat 600. Tiedätkö mitä Toimistopojista? Ootko sä kattonut ikinä? Niin. En mä oon varmaan kattonut. Ootko tilannut? Ootko muuten tilannut? Avaapa puhelin hei! Tässä tulee sit miinus 1000 pistettä, jos ei oo tilattuna. On tilattu. Okei. Sama teille. Teille tulee miinuspisteet, jos ette oo tilannut. Kysymys kuuluu. Onko Veikan penkkiennätys yli vai alle 80,75 kilogrammaa? Sulla on vähän erilainen toi tukkamalli tossa kuin nykyisin. Joo, se oli ponnarilla. Onko miltä vuodelta jo? Niin siis onko nykyinen penkkiennätys vai silloin kun tää kuva on otettu? All time. No, ollaan käyty möyhöimässä tuolla salilla muittenkaan, niin kyllähän se on aina leijunut jotain siitä, että silloin joku 150 kiloa nostanut siellä yhdellä pikkurillillä, niin kyllä mä veikkaan yli. Okei, kova luotto. Vastaat yli. Yli. 80 kiloa on kuitenkin aika paljon. Niin jo. Se on Roponen aivan oikein. Oi! Paljonko se on sit se maksimi? Näistähän ei puhuta tarkoista painoista. Kuuluu salikulttuuriin. Mä sanoisin, että 81 kiloa. Sitten Roni seuraavaksi. No mä nyt oon tämmönen sporttinen kaveri, niin otetaan urheilu 800. Oho! Oi. Näin mitään nössöille. Taitaa tulla miinus 400. Onko pisin aika veden alla hengitystä pidättäen yli vai alle 20 minuuttia? Mä tiedän. Mäkin tiedän. Haluatteko kertoa? Ei. Okei. Okay. Mä jotenkin hiffaan. Miettisin, että se on joku 18 yli. Se on siinä niin 20 minuuttia aika lailla se raja. Mut kyllä mä sanoisin, että yli. Yli 20 minuuttia. Mm. Kelaa, että jääkiekko erä on 20 minuuttia. Niin. Ollikaan ei pysty olla noin pitkään. Oikeesti oli, mä lupaan, että oli viimeinen. Siis mä treenasin varmaan jonkun viikon ja mä olin 3 minuuttia, niin tutkin mä nyt mikään luonnonlahjakkuus oli. Vastasit, että yli 20 minuuttia on ennätys. Ja se on aivan oikein. Pisin aika veden alla hengitystä pidättäen on 24 minuuttia 37 sekuntia. 24 minuuttia. Suhis. Urheilu 600. Nyt on vaikea. Mä sanoin, että nyt on vaikea. Tää on 600. Sä ite valitsit sen. Nää on mennyt nimittäin väärin perin tuolla. Pahoittelut tuotannosta. Siellä on mennyt nyt väärin perin tässä yksi kysymys. Mutta mitä? Suhis, tsemppiä. Ei lätkää. Miksi? Kausi 98-99 SM-liiga. Sijoittuiko Turun Palloseura yli vai alle sijalle 5? Mitä? No, enten. En mä muistanut, että se loru noin menee. Ketä siellä pelasi silloin? Muistatko niin? En muista. Alle. No. Suis. No, väärä vastaus. Voittivat mestaruuden silloin. Sitä mä en voinut tietää. Miinus 300 pistettä suurin. No niin, no mutta tää oli nyt taas tämmönen vääryys tähän alkuun. Niin. Ei oo enää paineita. No, Keke. Mitäs laitetaan? Se on semmonen aika memes-jätkä. Mm-hmm. Kun tossa on toi kaksoispiste D, sehän on tosi hauska. Se on. Semmonen niinku yleinen. Se on, niinku, joo joo. Se on tosi hauska. Sen takia me valitaan täältä randomit ja kyllä me lähdetään sinne tonniin. Noi miinus 500. Tähän pohjustuksena, että jos kategorian nimi on randomit, niin sehän antaa tuotannolle luvan keksiä ihan mitä tahansa kysymyksiä siihen kategoriaan. Eikö mä hakkaan sut, jos tää menee väärin? Onko Titanicin uppoamisesta yli 40 000 päivää? Ootas nyt. 18 vuotta ikää on 6000 päivää. Mistä tiedät? Mä joskus lasken. Tuli niinku ihan flatterin. Laskin vaan muuten vaan. Se on 18 plus 18 on 36. Onks mikä vuosi nyt on? Odota nyt hetki! Mä pistän Kevin valmiiksi miinus 500. No sillä välillä kun Kevin laskee, niin mitä Titanic merkkaa muille pöydässä istujille? Itsenäisyyttä. Jokainen lähti itsenäisenä sieltä laivalta. Seuraava, Roni. No siis, kyllähän se edelleenkin harmittaa, alle! Että... Alle! Vastaat alle 40 000 Vastaan päivää. Vastaan alle 40 000 päivää. Oikea vastaus on...
40 588. Kevin, miinus 500 pistettä. Ja vielä hävis fyysisenkin mittelyn. Siirrytään seuraavalle kierrokselle. Robo. Mä otan toimistopojat 400. Oho. Toivottavasti helppo. Tämähän on helppo. Onko toimistopojat kanavalla yli vai alle 27 julkista videota? Tähän sä tiedät. Tiedänkö? Lasketaanko shortsit? Ei, miksi sä sanoit sen? Sä olisit voinut käyttää sitä myöhemmin. Koska kyllähän ne laskettais, koska nekin on videoita. Mun mielestä normivideot on ehkä just joku 27, mutta jos siinä on shortsit mukaan, se on yli. Ei oo shortseja laskettu mukaan. Aha. Kyllä niitä on yli 27 julkista videota. Jos sä lasket, että kanava perustettiin vuoden alussa, monta videoa sä sanoisit, että on julkaistu kuukaudessa? En tiedä, mietitään. En tiedä, meillä oli jo 8 videotahan meillä oli valmiina jo ennen kuin julkaistiin koko kanava. Että melkein 2 videoa viikossa ollaan julkaistu, niin on se aika kova tahti, niin kyllä mä sanon, yli. Vastaat yli 27 videota. Se on Roponen aivan oikein. Videoita on kuvaushetkellä 30. Ui. Joo. Rowney. Mä nyt kun oon tämmönen viihdetaiteilija, niin vois ottaa tuo ruoka 600. Selkeä. Suthan tunnetaan erityisen hyvistä kokkaustaidoista. Onko maailman pisin patonki yli vai alle 70 metriä pitkä? Tässä on varmasti haettu jotain Guinness World Recordia. Ja patongithan on Ranskasta kotoisin. Se on aika pitkä maa, sinne mahtuisi kyllä 70-metrinen patongi. Eihän nyt kukaan tee Guinness World Recordia sille, että se on 70. Kyllä pitää olla 100. Et jos se nyt 70 metriä, niin se on aina 30 metriä siihen 100 metriä. Mutta jos se onkin ollut 50 metriä esim. Se on sitten se toinen kysymys, että se voisi olla 50. Niin sekin tuntuu, että jos 50kin tekee. Niin on silleen, että miksei vaan tuplaa. Mutta onko se uunikin sitten niinku 50 metriä pitkä? Ranskassa pelataan jalkapalloa, kenttä on about 100 metriä, niin se olisi voinut olla loogista, että se olisi niinku sen pituinen. Patongin pituuden maailman ennätys, niin onko se semmoinen, että siihen varataan tuhansien euro arvoinen stadioni, missä sitä rakennetaan? Me ollaan puhuttu niin pitkään patongeista, että nyt vaan vastaa. Kyllä, se nyt on yli. Maailman pisin patonki on 132,62 metriä pitkä. Mäkin täällä. Hei. Hyvä, mäkin. Me plussaa. Joo, me ollaan plussalla. Team plus. Mut halusin mennä vielä enemmän pakkaselle vai mitä mä haluan tehdä tästä? Mä en ole laitteen. Otat 5000, mä annan sulle oikein vastauksen ja laitetaan pistet puokkiin. No, käy. Siis tiimappaa, teks te? Juhis, mitä pistetään? Mä otan ruuan kanssa. Mä otan varmaan 400. Siis sä petit mut. Petin, joo. Juoko keskiverto suomalainen yli vai alle 100 litraa maitoa vuodessa? Miltä vuodelta nämä tilastot on, koska nykyään 2015. No se on vielä sitä aikaa, kun on kyllä juotu aika paljon maitoa. Mä juon viikossa 100 litraa maitoa. Olet sittenkin liittoutunut. Juotko itse maitoa? En. Lopetin kokonaan. Hyvä. Mä oon ylpeä susta. Se on vaikeeta. Siis maitohan on, jos ette ole tiennyt, niin se on kun on mafia ollut. Niin on, siis nuo lobbat. Niin. Että ruokaympyrää. Että lapset, ei pitää juoda maitoa. Silloin kun mäkin olin nuori, niin yli koko ajan tuotiin maito. Sun on pakko juoda tai sun luut silleen vaan katoa. Oi tää joku A-studio nykyään oikein. Mitä mä Kevin, voidaanko nyt liittoutua? Mitä nyt liittoutua? 400 pisteet. Mä en pääse edes nollille. Jos mä annan sulle oikein vastauksen tähän, niin mä saan sulta 200 pistettä. Joo, tehdään näin. Se on yli. Se on heittämällä yli. Se on siis okei, tosi paljon. Mut sitten sä saa myös sen miinuksen sit. Okei, nyt sovitaan. No niin. Se on ihan siis heittää. Se on yli sitten. Suhis, mä oon ylpeä susta. Se on oikein. No niin. Kiitos Kevin. Onneksi alkoi. Oikea vastaus on 123 litraa. Niin, eli aika lähellä kuitenkin. Aika paljon. Ei, miten? Ei enää. Nykyään tilastot olis alle. Kevin, mitä laitetaan? Pistä toimistopojat tonne. Oi. Okei. Mä koitin, että jos muuttaa sääntöjä, että tässä on nämä miinukset, niin joskus päästäis näkemään nämä 200 kysymykset, mutta ei. Onko Roni Bakin vierailemien Onko Ronin vierailemien TV-formaattien määrä yli vai alle 20? Siis suomalaisia. Monessahan ulkomaalaisessa leffassa Roni on näytellyt. Eihän ole yli varmaan 20 TV-formaattia Suomessa. Yritän luetella 20 ohjelmaa Suomessa. Alle.
vastaat alle 20 ohjelmaa. Se on väärin! Oikea vastaus, 24 ohjelmaa. Oho, etkä oo. Kyllä, kyllä. Nää jaettiin ruhiksenkaan nää pistä. Ei vitussa. Luettele mulle ne 24. Bebe. No Temptation Isle, ei kun. Se tulee vasta sen syksyllä. Fakta on tarkistettu IMDb:stä, katsottu Ronnie Buckin profiili ja kuinka monta formaattia siellä on lueteltu. Niin. No niin, that's it. Tossahan ei ollut siis Tubecon Awardseja, nehän oli telkkarissa. Eikä toi Creator Awardseja. Niin, ei ollut Creator Awardseja. Kevin. Mihin Kevin lähti? Haluatko sä jakaa ne? Kevin, men kotiin. Onnus, sulla on mennyt tosi hyvin. Kyllä tää kääntyy vielä. No ottaisko se, jos me nyt jaetaan vaan kaikki? Eikä jaeta. Kolmas kierros, Robone. Mitä laitetaan? No täytyy varmaan tästä 5-600 tossa, että päästään vähän ottaa Ronia kiinni. Kysymys kuuluu, onko putousta tehty yli vai alle 150 jaksoa? Onko Roni jokaisessa jaksossa vieraana? Itse asiassa putouksessa mä en ollut kertaakaan. Ei ole tarpeeksi hauska. No itse asiassa mua pyydettiin viime kaudella, mutta ihan just Imus meni mun puolesta. Siis sehän on tarpeeksi hauska. Itse olin sanomassa, että sehän on ihan pelleohjelma, niin sinnehän ne sopii. Ketsihahmoja täynnä. Niin jo. No siis 2010 oli se eka kausi. Vähän Maria Tyrni ja Ime Parsa ja kaikki nää oli siellä. Montakohan jaksoa yhdessä kaudessa on? Aika monta. Eihän kukaan jaksa enää katsoa sitä, kun sitä on tehty niin paljon. Niin kyllä se on yli. Ennen kuin paljastan vastauksen, niin voiko jokainen esittää oman lempiputoushahmo-imitaatio? Kuka aloittaa? Aloitan mun. Viitinkö antaa tuot paperiin tuot? Katsotte vähän muualle hetkeksi. Mä tiedän jo nyt, mikä hahmo se ja hirveä täällä. Tämä on putous. Viva! Penalty shot. Viva! Aivan loistava. Harun kun ei mennyt putouksi. Putous. Mä leipasin sulle pullat, kun mennään tonne vähän laittamaan uunikuumaksi. Kuka tää? Oliko tää Maria Tyrni? Marja Tyrni. Eikö tää ollut tyyliin yhdistelmä kaikista Aku Hirviniemen hahmoista? Suhis. Putoa. Minä olin Munamies! Mä en ole ikinä ollut täällä aikaisemmin, mutta tosta ovikellosta painoin, ja sitten mä tulin tänne. Ei terve. Uskomaton. Evi, lähteekö sulta? En tiedä, miten mä esittäisin sitä. Putoa. Suihing, happy birthday! Kyllä mun mielestä Kevi ansaitsee tosta 100 pistettä. Siis joo. ihan siis. Saadaanko nyt vastaan, oliko yli 100 pistettä? Ai niin, tässä oli tää peli. Mitä sä vastasit? Yli? Joo, yli. Se on väärä vastaus. Väärä vastaus! Oi, mitä? Oikea vastaus on 100 jaksoa. 100? Niin vähän. Kyllä. Se tarkoittaa sitä, että sieltä tulee miinus 300 pistettä Ropon. Tässä kun on johtoasema ja ei halua mitään miinusta ottaa, niin otetaan joku varma tuolta. Mulla on vähän semmonen hassuttelufiilis. Tommonen randomit 200. Aika hauska. Aika hauska. Onko maailman pisin parta yli vai alle 3 metriä? Kuvan parta ei liity tapaukseen. Siis ihminen on pisimmillään semmoinen 2,30 metriä. Varmasti on pitempiä kanssa, mutta tuskin ne on sitten kans myös partaa kasvattanut jonkun takia niin pitkäksi. On olemassa semmoisia jotain, onko ne sitten sairauksia vai ei, että karvaa kasvaa huomattavasti enemmän kuin normaalisti. Kyllä mä sanoin, että se on pitempi kuin 3 metriä. Vastaat yli. Vastaus on väärin. Ai. Oikea vastaus on 2,54 metriä. Eihän se on mitään. Olisiko mun mielestä, kun pisimmät perskarvatkin on joku 4 okay. metriä? Suhis, haluatko näyttää ne vai haluatko valita? Haluan valita, kiitos. Paljonko mulla pisteitä nyt ihan vaan? Onko mä vieläkään plussalla? -100. Voit päästä plussalle nyt. Mä otan 800 ruokaa. 008. Joo. Se lähtee sieltä nyt. Tuleeko pasta carbonaraan yli vai alle 6 raaka-ainetta? Se riippuu ihan reseptistä. Tää on nyt niin tyhmä kysymys. Mistä tää on? Mulla on täällä oikea vastaus. Puhutaanko raaka-aineista, eli lähdetään jauhosta liikkeelle. Jauho, vesi, kananmuna, siinä on jo niinku pastasta tulee 3. Suolapippuri. Suolapippuri. Menee jo yli. Sitten tulee pekoni, parmesaani, vähän öljyi. Se menee yli. Ootko niinku syönyt? Olen minä syönyt. Ootko tehnyt? Olen minä tehnyt. No montako laitoit aineita sinne sitten silloin? Eli sitä pastaa ei voi niinku pilkkoa alkuosiin. Teetkö pastan itse? Välillä ollaan tehty.
Oho. Siis oikeesti semmoinen. Ei nyt ole pitkä aika, mutta vaijan kastateinan joskus. Kasta myllyllä. Joo. Se on ihan hauska tehdä. Upeeta. Niin, eikö tää nyt ihan selkeä juttu, että siinä on jo yli kuusi ainetta? Vastaan yli sitten. Mä vastaan yli. Suhis. Anna se nyt sieltä. Se on aivan oikein. Yes, jännitti. Pastakarbonaaraan tulee 8 raaka-ainetta. Okei. Okay. Tonni viihde. Oota Kevin hetki. Haluatko Kevin liittoutua nyt? En. Miten tää on viihde? Tämähän on musiikki. Sä et niinku laske musiikkia viihteeksi. No en laske. Onko Eminemillä yli vai alle 2 sisarusta? Yli! Yli! Mennään vaan eteenpäin, yli! Ei tää on mikään uhkapeli, tää on tie... Yli! Perustele nyt vähän. No, enkä perustele, sillä on 3 sisarta. Sano vaan, että onko se oikein Kevin. Väärin. Vastauksesi on... Oikein! Vau! Wow. 3 kierrosta takana ja tilannehan on upea. Kaikki olette plussan puolella. Harvinaista herkkuu. No niin, Ropone, takaa ajo. Oot lähellä siellä Ronia. Mitä haluat? Toimistopojat 800. Mä oon pelkästään ottanut toimistopojat kysymyksiin. Helppoa ja kivoja. Mitä? Pelasiko Suhis vuonna 2018 yli vai alle 450 minuuttia jalkapalloa? Mitä ihmettä? Tiedätkö itsekään tätä? No en. Onko sitä katsottu jostain niinku palloa? Tää on kaivettu Suhis syvältä. Se on kaivettu syvältä. Suhis on just yksi päivä kertoo omasta fudistaustasta ja siitä, kuinka on pelannut jossain vähän korkeimmissa luokissa. Vielä korkeammassa, missä Roni pelaisi tällä hetkellä. Tai semmoset mä olisit sit siinä samalla. Tosi junnon. Kyllähän tässä varmaan vapaa-ajan jalkapallot lasketaan kanssa. Mikä on vastaus? Yli. Pelasiko yli 450 minuuttia? Oikea vastaus on 270 Mitä? Minuuttia. Mitä? Kun on fila-äijä. Niin oli. Mutta mitä siellä kävi Suhis? En mä tiedä, varmaan toi oli joku tämmönen kesätie, että sä ei jaksanut pelata jotain. Mutta oliko otettu vapaa-ajan jalkapallot? Tässä ei. Oli kaikki jalkapallot. Usko. Ei ollut laskettu kyllä vapaa-ajan jalkapalloja tuohon, kun kysymys oli muotoiltu, että paljonko pelas vuonna vaan 2018 jalkapalloon. Ei ollut. Ei, mä luulen, että siinä oli hyttynen, kun tuli niin paljon ininää. Mitä? Mitä pistetään, Roni? No randomit meni mulle pieleen, niin mä en enää mene tonne. Mä otan urheilu 400. Kysymys kuuluu, onko Suomella yli 4,5 kultamitalia jääkiekossa? Me ei Kevininkaan näihin enää vastata ikinä. Niin, mä hetsin, kun mä muistan, kun teille tuli tää kysymys ja mäkään ois tiennyt silloin. Mm. Aika helppo kysymys. Mutta kyllä jotenkin heititte sen ihan pieleen. Niin heitettiin. Mitkä on sun lempi leijona muistot? Se Graalundi ilmaveivi oli kova. Mikä vuosi oli? 2007. Sehän se oli. Oliko? Ei se ollut. Mutta jos sä luettelet nyt mestaruudet, niin miten lähtisit luettelemaan? 95. Never forget. Niin. Kaiken muun voi forget. Mm. Oi, se on joko 4 tai 5. Se on joko 4 tai 5. Kumpi se on? Se on alle. Se on alle. Vastaat alle 4,5 kultamitalia. Oikea vastaus on... 5 kultamitalia. Neljä MM-kultaa ja 1 olympiakultaa. Okei, eli otas, nyt pitää taas taktikoida. Elikkä, mä voin vetää nyt ohi, jos mä otan tosta ruokatonnin. Come on! Siis, oliko se nyt sun valinta? Joo! Mitä? Go big or go home. Maksaako maailman kallein pizza yli vai alle 10 000 euroa? Onko se syötävä? Kysymys luettiin juuri äsken. Onko se syötävä pizza, koska jos on syötävä, niin siihen ei voi laittaa niin paljon kamaa, että se olisi niin kallista. No, mutta voi olla hintoja. Eli sitten mä sanon alle. En mieti enempää. Haha. Siis maailman kallein pizza. Joo, alle. Ei kukaan osta pizza. Muistatko sä esimerkiksi semmoisen tarinan siitä yhdestä bitcoin nykyisestä miljonääristä, jos ei olisi ostanut sitä pizzaa, vaihtoi silloin aikoinaan 2 bitcoinia vai 4 bitcoinia pizzaan? Niin, siis se oli silloin, ei kukaan maksaisi siitä enempää kuin 10. Tai siis, sori, mä vähän, ei mitään. Vastaat alle. Mua jännittää, joo, alle. Oikea vastaus on yli. Ai. Maailman kallein pizza. 2 perhepizzaa maksoi yhteensä 317 miljoonaa euroa. Siinä on 2. Joo, no mut sä voit siitä laskea sitten, jaat sen 2. Ei niitä myydä, niitä ei myydä kuin 2 seteessä. Tiedän ton tarin. No se Suhiksen lähipizza, se tietää. Jos mä otan painimatsia, mä voitan sut, sais mun pisteen. Se on nyt miinus 500. Oi, feels good. Mä olin lähellä voittaa. Ja mulla on 300. Sulla on Kevin 300, joo. Pääset johtoon, jos vedät tosta tonni. No niin, Kevin. Mä otan, kuule, randomit 800. Sillä mennään.
musta näyttää. Ei mitään taas. Tämähän on musiikki! Kysymys kuuluu. Syökö Cheek yli vai alle 2 kiloa aurajuustoa vuodessa? Mistä sen voi tietää? Tykkääks Cheek aurajuustosta? Ei voi tietää. Soita sille. Mara! Mitä jätkä? Ei tässä kurjuutta kummempaa. Meillä on tässä tämmöset kuvaukset, niin olisin tarvinnut sun apua. Joo, no kuka muu muka? Niin. No niinpä. Mulla oli siis tässä tämmönen kysymys, että syötkö yli vai alle 2 kiloa aurajuustoa vuodessa? Aika paljon yli se 2 kiloa. Et paljonkin yli? Joo, varmaan joku 14 kiloa vähintään. Mitä? Ah. 14 kiloa. Tuo oli kyllä flex. Tuo oli oikeasti flex. Yli. Oikea vastaus on alle. Eikä ole. Kyllä. Ei. Sähän kuulit itse Cheekiltä oikean vastauksen. Siis se nyt on vähän ristiriidassa meidän tiedon kanssa. Miten niin on? Netistä saatujen tietojen mukaan Cheek inhoaa aurajuustoa. Oi. Takas miinukselle. Tää tulee Kevin sulle -400 pistettä. Sulla on nyt sitten -100. 4 kierrosta takana. Kysymys teille, haluatteko tuplapisteet vikalle? Äänestys. Ei. Ei. Onks kaksi ääntä? Oh. Kädenvääntö. Joo. Eli Roponen ja Suhis haluaa, että tulee tuplapisteet. Kevin ja Roni ei halua tuplapisteitä. Suhis oikeesti, peli on kiinni tästä. Mä lähden tästä, jos sä et voita tätä. NYT, nyt! Herra, ei se, mä en pysty kattoa, jos se Suiksen käsi tosta vetää ympyrää. Come on, Suhis! Pöytäkää! Kestävyysurheilu! Come on, Suhis! Oh my god! Finaalikierros, tuplapisteet. Kultapoika. Roponen. No, tonni urheilu sieltä. Ei jumala. Mut sit tulee muuten sit 1000 miinuspistettä, jos menee. Kyllä, se on juuri näin. Se on just näin. Mut voidaan myös voittaa enää. Voitte. Tuplapisteet, sä saat 1600 tosta viihteestä. Roni ottaa 800 vastaan väärin, sekin saa piste. Tässä on kato nyt vähän. Tässä on jännitystä. Kestääkö suopotkupallo-ottelu yli vai alle 30 minuuttia? Yli vai alle 30 minuuttia? Onko se 2x15, 3x20? Jos se on 2x15, niin tuossa on mikä oikein? Mä en tiedä, mä vaan puhun. Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että se on joku 45 minsaa tai 60 minsaa suopotkupallo. Kuitenkin jalkapallon tommonen niinku tapainen. Jalkapallohan on normaalisti 90, mutta toihan aika fyysistä tolleen. Mä annan sulle oikeen vastaukseen, se on ali. Onko? Otat sä puolet pisteistä? Otan. Miten sä niinku veikkaat tämmöstä ali? Koska mä oon kattonut tuota telkkarista. Oikeesti. Nyt tarvii vähän vastauksia, Roponen. Se on ali. Otetaan alle. Alle 30. Otat puolet pisteestä. Mitä vitsiä? Se on aivan oikein. Oi! Tonni Kevinille ja meille tonni. Suo potkupalloa pelataan 2x10 minuuttia. Kevin! Ja ihan ilmaiseks vielä otti vaan noin tosta. Nyt on vähän painetta, Kevin. Roni, nyt on vähän painetta. Eli jos musta voi tulla vielä ohi, jos mä otan 600, niin mun on pakko ottaa 5-800. Vitsi! Ai. Vasta siihen väärin. Onko Justin Bieberin kodin hinta yli vai alle 50 miljoonaa euroa? Oi, nyt on kyllä tosi paha. Poiketen muista, niin tässä kyseinen kuva on kyseinen. Liittyy aiheeseen. Kuva liittyy aiheeseen. Mä oon kattonut sitä Beverly Hills Listings-ohjelmaa. Siellä on ollut aika hulppeet kämppiä ihan sieltä niin kuin Hollywood Hillsseiltä. Ja ne on maksanut joku alle 30 miljoonaa. Niin kuin eihän nyt mikään asunto voi 50 miljoonaa maksaa. Mutta sitten kun puhutaan Justin Bieberistä. Justin Bieberin vaimo on kans aika varakas. Kyllä ne ison lainan saa pankilta. Meinaatko ne tarvii lainaa? Voiton tahto on kyllä kova. Varmaan nyt 30 minuuttia mietitään tätä samaa kysymystä. Kyllä mä sanoin, että se on alle. Alle 50 miljoonaa. Se on ihan joku 4-6 miltsiä tyyliin. Kuvassa näkyvän Justin Bieberin kodin hinta on 25,8 miljoonaa. Come on! No niin. Ei ollut turhaa katsoa sitä ohjelmaa pikkasen. Vitsi. Oletko ottanut huomioon, että videon katselijat katselevat videot. Jatkuuko millään tavalla? Jatkuu. Videon tärkein osuus on ihminen, ja ihmisen tärkeimmät piirteet ovat kauniit silmät.
Hän on pitänyt melkein 90% videon ajasta aurinkolaseja päässä. Joka tarkoittaa sitä, että suurimmat osat katsojista poistuvat videosta katsomatta sitä loppuun. Tästä syystä voisimme rankaista Ronia ottamalta häneltä 450 pistettä. Siis se tunne, kun ei oikeasti keksi enää mitään muuta, 400 pistettä. Miten saada mun pisteet alas. Aurinkolasi. Kevin, kaverina, joka hyökkäsi videon alussa tuomarin kimppuun. Anteeksi. Jatketaan. Tää ei voi jätkät mennä joka kerta. Ei. Jos on yhdet säännöt, ei voi neljä mitä kertaa muokata niitä. Nyt, kuka on surkein? Suhis. Sun vuoro. Valitse, mitä haluat. 600. Ei aloita sitä. 600 randomit. Randomit 600, eli tässä tapauksessa 1200 pistettä. Yli. Onko Yhdysvalloissa yli vai alle 100 miljoonaa vessaa? Voi rähmä, en minä tiedä. Kuinka monta ihmistä asuu USA? No, mä oikeesti mä en ihan sata varmaan. Heitä vaan. Onko siellä jokaisessa asunnossa vessa? Mä veikkaan, että jos on kaikki bensiksi, on hotelleja, kyllä se menee yli siis sen asukasmäärä. Saanko mä antaa tähän nyt sen niin kuin asukaslukus? Osaata. Ihana. 331 miljoonaa. Ei kai asiat niin huonosti ole, että siellä ei oikeesti ole. Joku muu tulee idiootti fiilis, mä en ota tota yli, mut sit toisaalta eihän mä nyt voi vaan vastata. No, onhan siellä nyt suihin. Onhan siellä nyt yli, mietin nyt. Joo, mä tiedän, mutta mä haluan ottaa sille riskin. Ei nyt voi olla, että joka kolmannella asukkaalla on vessa plus työpaikat. No, mieti kaikkia perheitä. Mietin niitä. Perheitä. Mä heitän nyt ihan läpää vaan alle. Ihan vaan. Alle. No, joo. Random faktat 600 pistettä, eli tuplapisteellä 1200 pistettä. Oikea vastaus on alle. Mitä? Oikea vastaus 27 miljoonaa WC:tä. Onko se niinku 10 ihmistä kohden yksi vessa? Ja katsotaan siellä niitä isot perheet. Mietin niitä perheitä. Talataan. Mitä se? Kevin. Joo, okei. Evi, istu. Mä otan tästä tän 400. Yrittää uija, mutta silti se saa vaan 400 pistettä. Te oli tossa toisessa. Mä otan tän toimistopojat 400. Siis toimistopojat 400, sehän ei oo ollu, Kevi. Niin on. Ota, se oli 500-400. Eihän ollu, se oli toimistopojat 400. Ei oo 500. Olihan. Ei nyt ole tommonen. Olihan. Koska Kevinillä on kuulon ymmärtämisvaikeuksia, joudun auttamaan häntä ja valitsemaan hänen puolestaan. Toimistopojat 400 pistettä, eli 800. Se on niinku tää, mut mä teen siitä 400 sulle, Kevin, koska mä oon kiltti. Ui vitsi. Onko Ollin korolla yli vai alle 30 vuotta vanha? Aika paha. Kelaa 800 pisteen arvoinen kysymys. Mä en oo antanut yhtään vinkkiä kellekään tässä, mut nyt mä annan sen, että mä täytän tänä vuonna 30. Kumpi on vanhempi? Ollin auto, niin kuin näkyy kuvassa, vai minä? Kyllä mä ainakin sanoisin, että Roni. Niin mäkin olisin. Kyllä mä sanon, että se on yli. Yli? Joo. Etkä sano. Siihen saisi museorekkarit, jos se olisi 30 vuotta. Siinä on. Oikea vastaus kysymykseen on. Ollin korolla on 29 vuotta vanha. Kevin, sait miinus 400 pistettä. Kilpailu on päättynyt ja voittaja ylivoimaisesti on Roni 2700 pistettä. No, come on! Tää on voittolasi. Hetkinen, miksi sinä roikkuu piuhoja? Niin. Peikka. Tota valoi tossa linssissä, näit sä? Ei mulla ole mitään laseja missään vaiheessa. Sillä oli täällä jotain niinku... Oliks näyttö? Joo. No, Mandela-efekti, ei mulla mitään laseja ollut tänään.